Morjesta YouTube ja mun kanavani tilaajat. Ensin täytyy mainostaa yhtä hyvää bändiä. Eli semmonen kuin Atonement. Tai Atonement. Sadistic Invaders. Ruottalaista Black Trashia. Jep, se siitä. Ja nyt on semmonen aihevideo tällä kertaa. Taas tuolta koneen syövereistä löysin näitä aiheita. Ja tämä on siis taas yli 10 vuotta vanha aihe, jonka mä oon keksinyt. Tai en mä tätä aihetta keksinyt, vaan tämä on tullut eräältä foorumilta. On tullut kysymys mulle. Ja se lähtee tällä lailla. Tää otsikko on tosi tarina, osa mun internetmenneisyyttäni. Ja tässä on tää kysymys, eli voitko tehdä video siitä, miltä tuntuu olla omanlaisensa hahmo suomalaisessa foorumikulttuurissa? Koetko olevasi vaan väärin ymmärretty, vai mistä tämä sun heavy-autistin maine mahtaa johtua? Itsekin olen kuitenkin törmännyt sun juttuihin ensimmäisen kerran Imperiumissa sekä myös IRC-galleriassa, kun teiniään heavypäissäni vielä messulautaa jaksoin seurata aktiivisesti. Sitten sait sinne bännit ja katosit moneksi vuodeksi mun radarista, kunnes löysin itseni ja samalla myös sinut täältä foorumilta. Tämä viesti ei ole siis mitään vittuilua, vaan kiinnostaisi oikeasti tietää, että mitä ajattelet. Aha. Mikäs sivu se pitää pistää? No niin, se oli semmonen. Ilmeisesti. Joo, mikähän sivu se pitää olla nyt näistä sitten? Tuolla joo. Ajattelet siitä, että sut tunnetaan suomalaisia musafoorumeita seuraavien ihmisten keskuudessa yllättävän laajaltikin. Okei, tässä on vastaus sitten. Siitä lähtien, kun ekan kerran pääsin nettiin, joskus jollakin ATK-kurssilla tai TMS, etsin netistä jotain kautta SFP, eli Suomi Finland Perkeleen messulaudan, ja tein sinne tunnukset. Mielestäni se oli jotenkin tosi heavy ja mielenkiintoinen foorumi. Tietenkään en silloin vielä tiennyt mitään nettietiketeistä ja foorumikäyttäytymisestä, joten olin aina tosi negatiivinen ja se, jolle ei saanut sanoa mitään vastaan. Tyhmästi toimin, kun en. Jaa, mikähän se on sitten? Aha, taas menee ihan lapot sekaisin. Tuossa. Tyhmästi toimin, kun en omannut mitään itsekritiikkiä, kuten nyt jo vanhempana. SFP-lauta sitten vaihtui Imperium messulaudaksi, joka siis on yksityishenkilö MAPEn omistama foorumi. Siellä tuli lopulta ongelmia ja sain sinne pannit ja se harmitti aluksi tosi paljon. Koin olevani tuolloin todella väärin ymmärretty. IRC-galleriaankin tein profiili joskus, mutta en enää muista, mikä vuosi se mahtoi olla. Vieläkin sieltä löytyy meikä Nikillä Sadwings. Käykää muuten seuraamassa sitäkin Nikkiä siellä, että meikäläistä saa seurata sielläkin. Ja kommenttia saa heittää sielläkin, jos olette IRC-galleriassa vielä. Mutta ihan eka paikka internetissä oli Kiss FM chatissa hautausmaa kanavalla, jossa olin Sadwings of Destiny nimellä, joka juontaa juurensa Judas Priestin loistavasta levystä. Olin siis aina Caps Lock kirjoitetulla nimellä siellä, ja silloin sinne voi vielä tehdä feikkinikin, eli esiintyä samalla nikillä kuin joku muukin. Ja sitähän muuten tehtiin aika paljon monien toimesta. Mullekin sitä tehtiin jonkin verran muistaakseni. Olen kokenut olevani omanlaiseni henkilön netissä varmaan ihan alusta asti, eli tiedostan hyvin erilaisuuteni, ja minusta se on osa kantavaa positiivisuutta, voimaa, joka yhdistettynä elämän asenteeseeni ja elämäntapa hevariuteeni määrittää hyvin pitkälti sen, mitä netissä olen. Onhan musta tehty parikin pilkkalaulua, ja se toinen on ihan kunnolla tuotettukin ja on ihan vakavasti otettavakin, joskaan ei musiikillisesti ihan mitään kiitettävää tasoa, mutta olisi sitä voinut tehdä huonompikin versio toki. Tämä biisi tehtiin musta kai siksi, kun en oikein osannut lopettaa enkä täysin ymmärtää tiettyjä asioita. Turpaan ei siltikään onneksi tullut,
vaikka kovia uhkauksia mulle esitettiinkin aikoinaan tyyliin. Saat 1000 euroa, jos tuot myden mun luo. Aika hullua ja varmastikin vaan läppää. Varmasti minut tunnetaan tietyiltä foorumeilta, eikä meikää kai tulla koskaan unohtamaan erinäisiltä musafoorumeiltakaan, mikä onkin ihan hieno juttu, niin hyvässä kuin pahassakin. Itse olen niin kutsutusti maineeni luonut ja kasvoni on menettänyt niin monta kertaa, ettei loppua edes enää voi olla. Viimeisimpänä temmellyskenttänä nyt tämä YouTube, jonka kokisin itsellesi ainakin tarpeeksi haasteelliseksi paikaksi, ottaa itsestäni mittaa. Siinä ne olikin. Oli muuten aika pitkä sepustus. Toivottavasti tuosta sai jotain tolkkua ihmiset ja sai vinkkejä ja ehkä niistä vinkkejäkin voi saada, ettei kannata netissä aukoa liikaa päätänsä, vaikka olisi nimimerkin suojissa, niin silti voi tulla ongelmia mahdollisesti, jos sun oikean nimen saadaan tietää ja Facebookin kautta, jos joku yhdistää vaikka sun nimimerkin Facebookin oikeaan nimeen ja näin, niin ja sä vittuilet liikaa ihmisille liian rankasti, niin kaikki ei sitä sulata eikä hyväksy, ei edes nimimerkin takaa. Ei oikein ylilautakaan, se on sellainen hyvä paikka käydä, siellä tulee vaan paha mieli, vaikka nimimerkin takaisella huurellaankin. Mutta tässä oli jonkin verran tämmöistä asiaa, vanha aihe, mutta toki ihan hyvä avata tätä meikäläisen internethistoriaa pikkusen. Siinä oli niin pääasiallisesti mun internethistoria, että ei mulla tässä sen kummempia, että pistäkää mun kanava tilaukseen, tykätkää videosta, jakakaa videota, kommentoikaa tähän alas, minkälainen on teidän internethistoria esimerkiksi. Ja tosiaan, kuunnelkaa heviä, niin on mieli leviä.